G-voimat. Mistä sitä G:tä tulee? G:tä tulee vaan niin yksinkertaisesti siitä, että jos vauhtia ei ole paljon, niin et sä pysty paljon tuottamaan G:täkään. Jos sulla on vauhtia, sanotaan, että sä lennät 700 vaikka, jos kilometrejä tunnissa puhutaan. Ja tavallaan siitä sitten vedät sauvasta niin, että koneen liikerata muuttuu niin, että se lähtee vaikka tässä tapauksessa nousemaan, jos me ollaan siivet suorassa. Niin ihan vaan sitä liikkeen jatkuvuudesta, niin kroppa haluaisi jatkaa siitä suuntaan, mihinkä oltiin menossa ja kone väistää alta pois, niin sä puristut siihen penkkiin, olisi semmoinen ehkä semmoinen aika sanotaan suoraviivainen vastaus siihen. Ja sehän huomaat sen sillä, että kun sun kroppa haluaisi jatkaa sinne aikaisempaan suuntaan, niin sitten kun se viedään vähän niin kuin kone lähtee alta pois, sä menet sen mukana, niin sitten kaikki sun sisäelimet ja veren ja kaikki muu painuu sitten niin kuin alaspäin. Niin sitten siitä tulee sitten, niin kirjassakin sanoo, sitä mustelmia tulee, kun veri tihkuu tai kudosneste tihkuu tuonne ihon alle. Niin tulee mustelmia ja keuhkoihin vähän tirisee vettä tai ei neste, sanoin väärin, keuhkossa, niin ne pienet keuhkorakkulat puristuu umpeen. Niin se aiheuttaa sellaisen hillittömän yskäpuuskan sitten, sanotaan G-yskäksi sitä, niin ne on ehkä ikävimmät. Ja sitten tietysti verenpaineen lasku päässä aiheuttaa sen, että näkökenttä värit lähtee, sitten se rupeaa kapeneen se näkökenttä. Ja pikkuhiljaa se on sellainen putki vaan, kunnes sitten jos sekin viedään pois, niin sitten seuraavaksi tulee sanotaan blackoutiksi. G-lock. Ja sitten lähtee täyjä. Se oli Top Gunissa. Joo, se on ihan todellinen. Ja siinä käy just vähän sillä tavalla, kun Top Gunissakin oli, että sitten seuraa sellainen, niin kuin vaikka sä vetäisit G:tä, tulee G-lock, ja sitten vapautat sauvasta, se kone alkaa oikaiseen itteensä. Niin tavallaan se sekavuustila voi jatkuu siinä aika pitkään. Että missä mä oon. Niin, että sä oot niin vaan ihan sellainen niin aivan sekaisin siinä sitten niin oikeastaan parikymmentä sekuntia. Niitä raportoidaan niin kuin Hornet-yhteisössäkin niin maailmanlaajuisesti, niin en mä sano, että se olisi niin kuin isoin syy, mutta yksi isoimpia syitä niin kuin se, että menetetään ohjaajia ja koneita, niin G-lockit. Ne on niin kuin ikäviä tapauksia. Ja tämän estämiseksi on olemassa välineitä, on olemassa muun muassa G-housut, jotka pitää veren tässä niin kuin kropan keskitason yläpuolella. Joo. Niin kuin mekaanisesti estää sen siirtymisen jalkoihin. Kyllä. Mutta sitten on myös tämmöinen juttu, mitä mä oon nähnyt muutamissa videoissa, kun lentäjiä koulutetaan kestämään niin kuin kovia G-lukuja, semmoista niin kuin ysiä tyyliin. Niin näkee tämmöisiä treenejä, missä kuvataan edestä ja sitten tekee semmoista. Joo, G-ponnistus. Mitä se on? Se on G-ponnistus. G-ponnistus on siis semmoinen se on vähän niin kuin kuvitteettekin niin kuin staattista kyykkyä. Niin kuin. Voit sä opettaa? No se ei mitään muuta kuin tavallaan, jos pistät, niin tässä on hyvän asennon ja sitten otat sillä, että pystyt niin kuin kädet tähän näin. Ja sitten tavallaan jännität samaan aikaan kaikki sun lihakset niin, että sun asento säilyy suurin piirtein tommosena. Sitten vaan niin kuin. Tuli melkein ulos. Heitet niin kuin käytännössä menee niin kuin. Ja sitten sun pitää nopeasti vaihtaa se kaasu, koska silloin kun sä hengität, että silloin voi samaan aikaan jännittää. Eli silloinhan sä joudut vähän vapauttaa lihaksia, niin sitten sä joudut tekemään, että sä puristat. Ja mä imen sisään, kun mä. Niin, nopeasti vaihdat sen kaasun sillä, että sä pystyt hapettamaan sitä verta. Niin. Että se siinä niin kuin on. Että sillä. Ja tossa ei ole mitään semmoista niin kuin sen suurempaa tekniikkaa, toi pitää vähän niin kuin vaan tajuta ja sitten olla vahva kanssa. Sanotaan, vahvuus riittää ja sitten sitä pitää jaksaa tehdä aika pitkään. Jos keitä tulee paljon, niin sun pitää olla koko ajan niin puristamassa sitä sitten. Mä en tiedä. Ja sitten siinä on ikäviä puolia on se, että sit joskus käy niitä myöhästyy, niin kuin, että tavallaan, että jos mä olisin vaikka sun opettajana ja sä etupenkit lähdet kiskaseen ja mä en ole yhtään valmistautunut siihen, niin mä en kerkeisi jännittää lihaksia, että takapenkit kuuluu vaan sinne kun keuhkot tyhjänä, mä menen ihan lyttyyn ja sitten mä yritän niin kiskoa itteni siitä niin jonkinlaiseen ryhdikkäiseen asentoon, että pystyisi vähän ponnistaa vastaan. Mutta siis se liittyy myös siihen, niin kuin, että tavallaan toisaalta ponnistetaan niitä G-housuja vastaan ja se kun puristetaan lihakset, niin silläkin estetään sitä, että se ei saadaan pidettyä sitä verenpainetta niin kuin päässä iso. Vähän niin kuin jengi vetää kyykkyä, niin hänellä otsasuoni pullistuu, kun kaikki lihakset jännittyy, niin kyllä se verenpaine nousee sitten. Kyllä. Mikä on kovin G, minkä sä oot ottanut vastaan ikinä? Se on pikkuselta 9. Niin paljon ei sillä vekottimella ole saanut vetää, mutta lipsahti. Niin, joku 8. Hornetilla taisi olla 8,6, 8,5. Pikkuselta 9 joo. Se oli varmaan aika raffia. Joo, kyllä se, jos se on kovin hetkellistä, niin se ei ole niinkään raffia kuin voisi kuvittaa. Onhan se nyt raffia, mutta tavallaan se pitkäkestoinen G on, niin kuin, se on kyllä niin kuin, se on kuormittavaa. Että jos lentää just tämmöistä Top Gun -hengistä klassista kaartotaistelua, missä niin kuin riuhdotaan koko aika, niin jossain lennolla saattaa olla vaikka 6 semmoista kohtaamista, jokainen kohtaaminen kestää niin kuin monta minuuttia. Ja
Ja koko ajan on G:tä. Ja tavallaan varsinkin siinä aloituksessa, sitten kun nopeus hidastuu, niin se kone ei pysty kehittämään niin paljon G:tä. Mutta kyllä siinä niin on aika paljon, aika pitkään. Et jos katsoo sitä lennon, niin kun puhutaan G-profiilista, niin sitä G:tä on niin kuin todella paljon niin kuin siinä koko ajan. Silloin on niin kuin, sä oot ihan hiestä märkänä ja sä oot niin kuin oikeasti aika väsynyt. Ja sitten sen huomaa sillä, että siihenkin tottuu tietysti, mutta niin sanotaan, että siihen mulla ei oikein niin selitystä niin fysiologian puolelta, mutta niin todella väsynyt sen jälkeen niin illalla, että katkee filmi ihan täysin. Että